Oikein mukavaa päivää vaan täältä Sotungin lukiosta ja Sotungin etälukiosta Vantaalta. Minä olen biologian ja maantieteen opettaja Pasi Vilpas. Perinteisesti videoyhteyttä on opiskelussa ja opettamisessa hyödynnetty reaaliaikaisesti tavoitteena lisätä opettajan ja opiskelijan välistä vuorovaikutusta. Olen kuitenkin omassa työssäni havainnut, että kun opetan asioita, jotka sisältävät hyvin paljon kovakuorista, vaikeasti sulavaa faktaa, biologiassa esimerkiksi vaikkapa geenien toimintaa tai maantieteessä laattaliikuntoja, opetan ne vuodesta toiseen hyvin samalla tavalla. Kun oppitunnin lopussa esitän kainon kysymyksen, onko kenelläkään mitään kysyttävää, yleisin kysymys on, voisitko opettaa kaiken uudelleen? Kahden edellä mainitun havainnon perusteella olenkin päätynyt siihen johtopäätökseen, että opiskelijoiden palvelun parantamiseksi voisi olla paikallaan tallentaa luentojani videomuodossa verkkoon. Informaation siirtymisen kannalta tärkeintä ei ole tekninen taituruus tai kuvausvälineistön hienous. Demonstroidakseni tätä tosiasiaa olenkin kuluvan lukuvuoden aikana tallentanut pääosan luennoistani kamerakännykällä Nokian N95. Kuvan ja äänen laadun riittävyydestä voit tehdä johtopäätöksiä suoraan tämän esityksen perusteella. Käytännössä tallentaminen tapahtui siten, että luentoni alussa asetin pienen kamerajalustan etupulpetissa kulloinkin istuvan opiskelijan eteen ja pyysin tätä kuvaamaan opetustani. Työpäivän jälkeen pikaisesti editoin raakamateriaalin iMovie-nimisellä Mac-ohjelmalla. Aivan yhtä hyvin vaikkapa Movie Maker PC-puolella ajaa saman asian. Molempien näiden ohjelmistojen käytön oppii yrityksen ja erehdyksen menetelmällä yhdessä illassa. Suurelta osin tallenteet ovat siis autenttisia oppituntitilanteita, mutta ryhdyin liittämään videoihini myöskin osioita, joissa raivasin tieltä oppimista pahiten häiritsevän visuaalisen elementin, nimittäin opettajan. Luentoja voi nimittäin toteuttaa myöskin perinteisellä kyllitäti-menetelmällä puhellen ja piirrellen seuraavan esimerkin tapaan. Läsnäolo-opetuksessa oppitunnit ovat opiskelijan näkökulmasta eräänlaisia ota tai jätä tilaisuuksia. Jos opiskelijan keskittymiskyky syystä tai toisesta herpaantuu, hänen on vaikeata enää myöhemmin paikata tiedoissaan olevia aukkoja. Videoluennoissa on se hyvä puoli, että satunnaiset häiritsevät opiskelijat, toverit esimerkiksi, eivät vaikeuta opiskelijan työskentelyä. Hänellä on oma rauha itsenäisesti palata oppitunneilla käsiteltyihin asioihin. Luentovideot ovat myös väsymätön, takaisin kelattavissa oleva virtuaalinen opettaja. Ja erityisesti laajojen hierarkisesti rakentuvien asiakokonaisuuksien, kuten vaikkapa edustamassani oppiaineessa biologiassa risteytystehtävien kertaaminen on kattavan luentovideoaineiston perusteella mahdollista. Hierarkisissa asiakokonaisuuksissahan on kärjellään seisovaa kolmiota muistuttava ongelma. Asioita opiskellaan siten, että uudet asiat ovat hieman vaikeampia kuin aikaisemmat ja ne perustuvat aikaisempien asioiden osaamiseen. Jos opiskelijalta jää tältä välistä jokin kerros ymmärtämättä, hänen voi olla mahdotonta oppia myöhemmin eteen tulevia asioita. Väsymätön takaisin kelattava virtuaaliopettaja on myös tunnilta syystä tai toisesta poissa olevien opiskelijoiden pelastus ja tarjoaa loistavan mahdollisuuden itsenäiseen opiskeluun. Näin lukio-opettajan näkökulmasta erityisesti syyslukukaudella hankaluuksia tuottaa se, että jo ykkösjaksossa käynnistyvät ylioppilaskirjoitukset tekevät tehokkaan kertaamisen vaikeaksi. Verkossa olevien oppituntitallenteiden ansiosta myös syksyn abiturienteille on tarjolla tasapuolisesti kaikkien kurssien opetus videoluentoina. Kurssien
itsenäistä suorittamista varten olen kehittänyt myös drive-in-kokeet. Tämä tarkoittaa sitä, että kaikkien kurssien suorittaminen on mahdollista milloin tahansa. Heti kun opiskelija itse kokee, että hän hallitsee jonkin kurssin sisällön, hän voi tulla luokseni ja pyytää pääsyä drive-in-kokeisiin. Näin opiskelua nopeuttamaan pyrkivät lukiolaiset saavat siihen hyvät mahdollisuudet. Kun opettaja sairastuu tai lähtee vaikkapa kursseille, on sijaisen ohjeistaminen aina suuri työ. Kun luennot ovat valmiiksi tallennettuina verkossa, riittää kun sijainen menee tunnille ja klikkaa hiirellä koulun palvelimelta asianomaiset oppitunnit käyntiin. Myös opiskelijat voivat olla tällöin varmoja, että opiskelu on tehokasta ja että tunnilla käsitellään nimenomaan niitä asioita, jotka opettaja näkee tärkeiksi. Silloin kun aamulla yllättäen rehtorin puhelin soi ja opettaja ilmoittaa olevansa poissa, on myös rehtorin helppoa reagoida tilanteeseen nopeasti. Kun verkkoon saadaan oppimateriaalit mahdollisimman monipuolisessa muodossa tekstitiedostoina, äänitiedostoina ja videoluentoina, alkaa koossa olla sellainen oppimisen infrastruktuuri, joka tarjoaa järeän luokan ratkaisupaketin jokaista oppimistyyliä edustavalle opiskelijalle. Sellaisessa tutkintokeskeisessä opiskelussa, jota esimerkiksi lukio edustaa, opetussuunnitelma varsin tarkkaan määrittelee, mitä tietoja opiskelijan tulisi hallita. Tällainen oppimisen infrastruktuuri on opettajalle kätevä tapa varmistaa, että se tiedon valtatie, jota opetussuunnitelma edellyttää, oikeasti myös on olemassa. Tällainen tiedon valtatie voisi myös toimia kivijalkana, jonka päälle on sitten mahdollista rakentaa ikään kuin uutena leijerinä tutkivaa ja yhteisöllistä oppimista edustavia työmuotoja. Opettajille ja opiskelijoille on liiankin tuttua se pakkotahtisuus, joka nykyistä koulutyötä leimaa, kaikkinainen kiire. Kun luennot ovat etukäteen verkossa opiskelijoiden saatavissa, ei mikään asia kurssilla jää enää viimeiseksi. Koulun jälkeen opiskelijoilla on vaikkapa muistitikulla tallessa kaikki kouluvuosiensa aikaiset oppitunnit. Videoluennot mahdollistavat aidon ajasta ja paikasta riippumattoman opiskelun. Opiskelija voi seurata oppitunteja laiturin nokassa tai ratikassa. Näin muun muassa tietoverkkojen kaistanleveyden saavutettua riittävät lukemat aito mobiilikoulu ja vaikkapa Wikikoulu tai Wiki-yliopisto on aivan realistisesti lähivuosien mahdollisuus.